Tässä onkin tuossa pienissä saarissa näitä mökkejä. Kaikissa kolmessa näissä. On kyllä tosi pieniä saaria. Joo, mennään tänne suuntaan vähän. Tässäkin saaressa minä olen yöpynyt. Tässä vasemmalla mikä näkyy. Aika hyvä tämmönen kallio, mutta se on ainoa huono, että aika lähellä kaupunkia on. Kuuluu tuon liikenteen humutusta moottoritieltä, niin se leiväsi tähänkin vielä. Että katsotaanpas miltä sillä näyttää. Nyt käynyt varmaan pari vuoteen tässäkään katsomassa. Joo, on sillä tulipaikka näköjään ainakin vielä ihan kondiksessa. Siltä näyttää. Nyt onkin vähän tommonen pilvinen keli tänä päivänä. 13 lämmintä suurin piirtein ja vähän epävakaista. Saan nähdä ripsauttaako vettä, toivottavasti ei, niin ei tarvi kastua hirveästi täällä sitten. Katsotaanpas noita pieniä saaria tuosta vähän matkalta, millä näyttää. Ajattelin mennä tuohon yhteen saareen sitten vähän pientä välipalaa laittamaan siihen. Niin joo, tässä ei tuulekaan yhtään. Tuossa vähän kun meloin tähän suuntaan, niin pikkusen tuolta länsilounasta puhalti, mutta onneksi ei kovin pahasti. Siinä olisi pieniä saaria. Onkohan näissä linnunpesiä hirveästi. Käypäs katsomassa. Ihan hauska joskus olla tuommoisessa pienessä saaressa yötä. Tuommoisessa ihan mikä on niinku todella pieni. Pari metriä kanttia. Just sopii teltta siihen suurin piirtein. Tällä viikolla ollutkin aika sateinen viikko. Eilen oli semmonen tosi aurinkoinen päivä, mutta oli sen verran hommia siinä ja ei oikein jaksanut enää lähteä. Tässä nyt tämmönen mukava slotti sitten tuli, niin käytämme sen tietysti heti hyväksemme. Se ensimmäisessä saattaa olla puuta niin paljon, että on muutenkin mahdoton leiriytyä. No, tässä on kyllä kiviä varmaan aika reilusti. Katsotaanpas. Mennäänkö tästä välistä ihan rohkeasti vaan. Tuossa on hirmu vauhtia vetää, jos on kivii tuossa.
eipä kuulu paljon muita liikkujia tällä olevan moottorillakaan eikä muutenkaan. Joo, on niin korkealla tuo vesi, että se vähän muuttaa tuota saarta siinä määrin, että sinne ei ehkä tuommoisen pysty leiriytymään kukkaan. Toi on sitten jo aika pieni. Kyllä siihen ehkä saisi riippumaton laitettua noihin kahden puun väliin. Lokin pesää tuolla isolla kivellä, niin kahtoo sen verran pahasti, että annetaan sille pesimisrauha siellä. No, tämä on jo pikkusen isompi ja vähän korkeammalla. Aika hankalalta näyttää. Yksi tommonen kallio. Riippumaton edelleenkin saa tommosen ihan hyvästi. Tuommoisen pikkusaaren kun löytäisi, missä olisi niinku semmoinen tasainen kallio ja muutama semmoinen isohko mänty, niin se olisi aika unelma. Semmoisen mukava yötä olla. Me ei tarvitse esimerkiksi kesälläkään välittää hyönteisistä ollenkaan. Ja ei ole hyttysiä eikä mitään. Ja muutenkin on vähän erilaista. Tämäkin taitaa olla semmonen kivikkoinen vaan tuonne. Juu, no tämä on se loppukesä heiniä joka tapauksessa, jos tämmösiä mennään. Tuon lintuja pesi näissä lähikivillä ja muutenkin. Ei kehtä tämmösiin pikkusaariin tulla häiritsemään niitä. Juu, siinähän se meidän kohde sitten on tuolla kokkani osoittamassa suunnassa, niin sinne mennään ja katsotaan mitä näyttää. Ui, kun oli kivi lähellä. Meni tuonne matalalla, oli vedenpinnan alla vielä. Sinne vaan. Katsotaan sitten. Tuleta sinne saahan. Kyllä siellä on niitä tulipaikkoja ollut ainakin ennen. Että pienet tulet laittaa sitten vähän jotain sapuskaa sinne välipalaaksi. Niin katsotaanpa siellä, kun ollaan rantauduttu. Käydään vähän katsomassa, miltä täällä näyttää. Ne on joku tuonut tuole. Siinä on tulipaikka ainakin. Joo, kyllä tuossa ihan sen verran vääntää, mitä tarkoitus onkin. Tämäkin saari ihan mukava. Kallio vähän tossa. Tuolla, kun minä kävin yhden kerran, olin yötä täällä, niin mistä paikka, onko se vielä samalla näköinen? Sillä onkin puita kaatunut tähän. Taisi olla tässä. Muistaakseni. Juuri tässä missä seisomme.
Se on tämmönen vähän tasaisempi kohta. Joo, ei ne ole kyllä kaatunta silloin eikä ollut. Siinä muistaakseni oli joku semmonen, kun se kaatui maisillaan vai mikähän siinä oli. Niin. Kyllähän se tommonen jytkö, kun jytkähtää, kun on nukkumassa, niin aika moni kaveri lähtisi varmaan saman tien kotiin. Saattaisin lähteä itsekin. En sillä sano. Täällä on toinen tulipaikka. Mennään vähän tästä tänne. Marvikko on. Varmasti tulee marjaa tännekin saareen ihan mukavasti. Joo, on tuota siitepölyä jonkin verran. Jonkin verran liikenteessä. Ihan on tommoista jogurttia suurin piirtein ranta tossa. Kaikki tuuli ajaa kaiken tonto. No, tässä on liukskallio, mut siinä on joku. Joku tulipaikka taas siinä on. Kaikki romua ne kantaa tänne. Haluaisin, että ei olisi näitä. On siisti tulipaikka, mutta sanoisinpä, että joku on sen tyhjentänyt ihan vastikään. Nämähän menee nämä tälleitä. Kun ihmiset käyttää sitten ja tulee sitä tuhkaa sinne, se jää sinne sitten tietysti ja täytyy ajaa mittaan niin paljon, että se on niin kuin ihan niin kuin täynnä koko tulipesä sitä tuhkaa sitten lopulta. Tästä ylhäältä semmoinen reitti, että tarvii liukastua hirveästi. Tälläkin oli muistaakseni teltalle ihan ok paikkoja. Menee vähän tonne varvikko enemmän tonne. Sitten siellä alkaa tuo ryteikkö. Kaikissa näissä saarissa on tommonen. On niin tiuhanta puuta, että ei tonne telttaa kyllä saa. Ihan kiva. Lähdetään laittamaan ne tulet, niin se on vähän jotain evästä. Nimittäin haape hunger. Hetkinen. Jo eksytti polulta. Mikäs täällä seikkaillessa? Kun kesä edistyy, niin päästään vaikka minnekä sitten tuonne pitemmälle kallavedelle. Siellähän sitä selkää riittäisi. Sinne vaan paahtamaan. Kyllä. Nyt vähän puita tekemään ja siihen nuotio niin kuin olisi jo. Laitanpa siitä vähän tuota kasleria taas tulille. Katsotaan miten me saatais sotkettua mahdollisimman paljon tämän kanssa.
jäätävän kokoinen möllykkö. Noin. Kasveissa tulee nuotilla tosi hyvä. Siitä kiinni vaan ja noin. Heitämme tulille sen. Päästään sitten syömään. Sen näköistä siitä sitten tuli. Miltäs näyttää sinun mielestäsi? Söisitkö vai etkö söisi? Tommonen tomaatti vaan kylkeen, niin se on ihan hyvä semmonen lounas siitä sitten. Palaamme taas seuraavalla videolla. Hei hei!